Se on pojat nyt sillä tavalla, että me ollaan vähän pattitilanteessa kahteen kauteen, ei ole saatu yhtään maalia. Paitsi se Jari, mikä sä teet omissa syksyllä? Mä olin Kossilla tuossa lomamatkalla, niin siellä tapasin semmoisen pelivälittäjän siinä rantapaarissa, niin ihan käteisellä sai nostettua vähän lisävahvistuksia tonne kärkeen. 3 oikein hyvää pelaajaa, että tässä on ensimmäisen on Sidedin Gin Tonic. Seuraavaksi tässä on sitten sellainen kuin Alessandro Del Piero. No, Christian Pieri. Kuules poika, se on sillä tavalla, että sut on pieruna ostettu, pieruna pidetään ja pieruna myydään. Sitten meillä on viimeisenä Ronaldo. Tiedätkö mikä Ronaldo tää on, mutta niin hyvin samannäköinen. Ei muuta kuin peliä nyt sitten. Maali ei olisi huono. Me hävitään tää illan peli.